keskeiset vaaliteemat liittyy energia- ja ilmastopolitiikan järkevöittämiseen. Sen parissa on tehnyt työtä jo 15 vuotta. Ja sitten toinen alue on sisämarkkinat ja tekijänoikeuslainsäädäntö. Me tarvitaan hyvät digitaaliset sisämarkkinat, joissa on ajantasainen näkemys siitä ja luodaan kasvulle pohjaa. Mä oon tehnyt myös koko ajan ihmisoikeuspolitiikkaa ja kannan erityisesti huolta kaikkien uskonnollisten vähemmistöjen oikeuksista ja tasa-arvosta. Mä oon ollut siellä 15 vuotta ja joka kaudella on ollut sellainen yksi iso miljardiluokan voitto. Ekalla kaudella se liittyi jätteenpolttodirektiiviin, jossa sain neuvoteltua sen ratkaisevan muutosesityksen hyväksytyksi, jossa sellu- ja paperivalmistus on jätteenpolttodirektiivin ulkopuolella. Se on mahdollistanut uusiutuvan energian hyödyntämisen Suomessa. Se on ollut ihan sellainen metsäteollisuuden suorituskyvyn peruspilari. Toisella kaudella ehkä merkittävin torjuntavoitto liittyi tuohon rahapelimonopoliin, että sain olla turvaamassa sitä, että Suomi saa edelleen jatkaa tätä käytäntöä, jossa rahapelivoitot kanavoidaan yhteiseen hyvään. Se summa on vuosittain 1,2 miljardia ja sillä on tehty Suomessa tosi paljon hyvää, niin vanhus- kuin nuorisotyötä ja kulttuuria, tiedettä, taidetta, tutkimusta, kaikkea mahdollista, urheilua. Mä oon tehnyt hyvin paljon tekijänoikeuksien parissa työtä, mutta myös päästökauppa. Se on hallinnut tätä mun kautta. Ja mä oon siinä saanut ryhmäni luottamuksen. Ja nyt sitten ehkä merkittävin onnistuminen sen parissa tapahtui, kun lentoliikenteen päästökaupassa komission suunnitelmia onnistuin torppaamaan. Ne suunnitelmat olisi merkinnyt Finnairille pahoja kauppasodan uhkia. Ja se taas olisi iskenyt suomalaisen vientiteollisuuden logistiikkaa ja suomalaisen matkailun mahdollisuuksia ja tietenkin ihan Finnairiin pahasti. Se on tärkeä voitto. Työni pitkäaikaisuudesta seuraa tiettyä etua ja hiljaisen tiedon siirtymistä, ehkä sitä poliittista muistia. Ja sitten mä tiedän talon kiemurat ja myöskin, että jos jossain asiassa otetaan takkiin ja hävitään, niin voin tietää aika paljon niitä varareittejä, miten se häviö voidaan paikata. Ja sellaistahan se työ on, tappioita ja voittoja. Se voi myös mun senioriteettini näkyä sillä lailla jossain jatkoa, että kun tuolla kansalliset delegaatiot, niitä tavallaan rajoittaa tällainen Dhondtin suhteellisuusperiaate, niin sen oikeastaan voi rikkoa vain senioriteetilla. Eli saa vastuullisempia tehtäviä, jos on ollut riittävän kauan talossa. Suomen delegaation puheenjohtaja osallistuu ryhmän johdon kokouksiin, eli näiden kansallisten delegaatioiden yhteiskokouksiin. Ja siellä sitten hyvin paljon voidaan keskustella EPP-ryhmän poliittisesta linjasta ja se on valtavan hyvä mahdollisuus vaikuttaa siihen poliittiseen linjaan. Tämä kampanja on ollut kyllä älyttömän hauskaa, että voi olla, että tätä haluaisi jatkaa senkin jälkeen, kun vaalit on ohi, koska hauskanpito ei ole koskaan liikaa. No, mullahan on ollut kampanja, on aina kuulunut tällainen kuin rahan kilkuttaminen. Se on sellaista hauskaa vaihtoehtoa sellaiselle tavalliselle esitteen jakamiselle. Sitten me ollaan tehty myös hirveän hauska Yrjönpäivän juhla, joka oli tällainen vaalikampanjan lanseeraus. Siellä oli hyvät bileet, mutta Yrjönpäivän merkeissä siellä oli myös Suomen suurin oksennuspussinäyttely nyt jo 3. kertaa. Sitten me leikitään vähän sanoilla. Meppiä ja porkkanaa kampanja. Jaettiin hyviä porkkanoita ja hyviä meppiesitteitä ja me ollaan järjestämässä sellainen kanoottimelonta-reissu tai itselläni on kajakki. Toivottavasti mä sillä sitten johdan porukkaa, joka haluaa vähän ottaa tuntumaa Itämereen. Itämeri on ollut mun poliittisissa teemoissa aina vahvasti läsnä, koska haluan olla sitoutunut sen suojeluun sellaiseen hyvään ja korkeatasoiseen Itämeri-politiikkaan. No, mä oon ilman muuta kokenut
Sitten mä oon hyvin suorasanainen, senkkanenästä poliitikko, joka ei pelkää tarttua asioihin. Ja mä oon heltymätön suomalaisen työn puolustaja. Mun vaalinumero on 216 ja mä en saa siitä minkäänlaista sanaleikkiä tai mitään muutakaan, mutta hyvä numero se on.